johtaa Suomen kansa. Tämä on Idols. Tänään kilpailijat esittävät omia suosikkikappaleitaan vuosien varrelta, mutta ennen kuin Idols-kokelaat päästetään ääneen, on aika esitellä kunnianarvoisa tuomaristo. Minusta katsoen vasemmalta, naisten naurattaja, Katri Helenan kalakaveri, naisten naurattaja, manageri, naisten naurattaja, levymoguli ja naisten naurattaja, Tommi Liimatainen. Moikka Tommi, mitäs sä oot oikein pitänyt näistä esityksistä tähän asti? Se on moro. En mä tiedä. Tai kyllä mä näes oon sitä mieltä, että likkojen hameet on liikaa lyhkäsiä. Eiku pitkiä. Joo. Okei, entäs sitten meidän vode, Laura Voutilainen? Mä en oo tykännyt. En yhtään. Etenkin naiset on ollut jotenkin tosi vaatimattomia. Esityksistä puuttuu kokonaan se tunne. Etenkin naisilta. Ei mennä niinku biisin taakse, biisin sisään, ei kerrota sen kappaleen tarinaa, ei eletä mukana. Tai ainakaan naiset ei kerro tarinaa ja elä mukana. Ainakaan noi nuoret ja hyvännäköiset naiset. Mua itkettää nyt kyllä. Aivan. Entäs sitten tuomariston kunnianarvoisa puheenjohtaja, hyvät naiset ja herrat Jone Nikula? Onhan se tässä situaatiossa helvetillinen aksiooma, että spekulaatiot potentiaalisista menestyjistä on vielä mikrotasolla. Ja espantoiduakseen veret seisottavalle skaalalle, ne tarvitsevat vielä evidenssiä saatanallisesta talentista. Just, joo. No, mutta pitemmittä puheitta kutsutaan lavalle ensimmäinen laulaja, Irma Pirjo Kuortaneelta. Tervetuloa! Irma Pirjo esittää meille nyt erään suosikkiartistinsa kappaleen. Ole hyvä! There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Finally I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. See... Kiitos Irma Pirjo, aivan huikeeta! Tuomarit, minkälaisia mietteitä tästä esityksestä? Mun mielestä toi oli aika surkeeta. Ei yhtään menty sen kappaleen sisään. Ei kerrottu tarinaa. Tää on helmasynti etenkin nuorilla naiskilpailijoilla tänä vuonna. Ei se ulkonäkö riitä. Enkä mä edes tykännyt noista vaatteista. Mua itkettää. Etenkin nämä nuoret naiset. Ei jatkoon. No juu. Olihan toi tommonen. En mä tiedä. Moro moro vaan, ääni oli ku entisellä rouvalla ku isätä sillä peltoa kynti. En mä tiiä nääs. Olis tää voinu seksikkäämpikin olla. Huono esitys. Hyvät sääret. Sääret jatkoon. Likka kotiin. No niin, kiitos tuomareille. Meidän seuraava esiintyjä on Tero Porvoosta. Ole hyvä, lava on sinun. Taas lapset pihalla näät. Ikkunas alla leikkivät. Mä unohin sen, taas siihen paikallesi ikkunaan jäät, siihen ikkunaan jäät. Kiitos Tero. Tuomarit, miltäs kuulosti? Mä oon ihan täpinöissäni täällä. Tää oli huikee esitys. Tässä päästiin kappaleeseen sisään ja kerrottiin tarinaa, eikä luotettu keinotekoiseen läpilaulamiseen ja ulkonäköön, niin kuin nämä nuoret naiset tekee. Susta siis oikeasti kuulee vielä koko Suomi ja maailma ehdottomasti jatkoon. Mä ehkä itken nyt vähän. Sä et kyllä jää rotvalin reunalle pipavinossa ruikuttamaan. Sen mä vaan sano, että nyt on mies kuin Väinöpaunun pussi. Tiellä pysyy ja kaasua tulee peräpääs nääs. Sä meet jatkoon, kun matopohja ongen koukkuu. En mä tiedä. Tää oli kliimaksi. Mä generoidun tässä suorastaan sugestiiviseen tilaan ja voin upgradeata tän esityksen ihan frustroitumatta sellaiseen dekadenssiin, että helvetti! Tää oli kuin perestroikka entiselle Neuvostoliitolle. Intensiivinen, sofistikoitunut, repertuaarinen, degeneroitunut plasma, toksikologi, aorta, krusifiksi, Köpenhagen, Bratwursti, Födelsedag, Tsaikovski, sivistyssana, jatkoon. Kiitos tuomarit ja tässä olikin kaikki tämän semifinaali-illan esitykset. Ensi viikolla Idolsissa lauletaankin Eero,
Jussi and the Boysin sinkkujen B-puolia, Nisa Sorojan lukuisia hittejä ja taitaapa siellä joku vetää myös Villi Vanillia, mutta olisiko sulle Jone tuomariston puheenjohtajana kilpailijoille ensi viikoksi vielä joku neuvon sana? Joo, presbyteerinen.